Katsotaan sitten, miten saadaan tuo ET200 näkymään täällä Diaportaalissa online-näkymässä. Ja mulla ei ole nyt mitään projektia tässä auki tällä hetkellä. Jolla on projekti puussa, ei näe projekteja. Täällä on vaan Devices välilehdessä, niin tämmöinen online access. Tämä on sen siitä auki, jolloin tämä Diaportal skannaa sitten kaikki verkkoyhteydet, mitä tässä koneessa on. Tämmöinen liutahan näitä löytyy. Mulla on tämä kone kytketty Ethernet-liitynnän kautta, eli fyysisellä piuhalla tuonne Ethernet-kytkimeen, ja se Ethernet-kytkin taas sitten on kiinni logiikassa ja ET200. Ja tässä on nyt se fyysisen Ethernet-liitynnän kansio. Otan sen tuosta auki. Ja täältä tulee tämmöinen näkyviin kuin Update Accessible Devices. Ja otan siitä tuplaklikkauksen. Kestää sitten jonkun aikaa, se hakkee tuolta väylältä sitten hyvin semmoisella alatason protokollalla, että mitä Profinet-laitteita väylältä löytyy. Ja sieltä nyt löytyy tämmöiset 2 PLC-1 tuommoisella IP-osoitteella ja sitten Pilot.io tuommoisella IO-osoitteella. Ja tämä Pilot.io on nimenomaan nyt se ET200, johon me halutaan ottaa yhteyttä. Jos halutaan tarkemmin katsoa, että mitä se Pilot.io siellä on oikeasti syönyt, niin otetaan tuosta väkäisestä tämä Pilot.io auki. Avautuu taas uusi tämmöinen online-näkymä, Online and Diagnostics, ja siitä sitten tuplaklikki. Ja se lähtee sitten hakkeen laitteita. Ja nimenomaan siis tätä Pilot.iota ja kyselemään vähän, että minkälainen laite on kyseessä. Ja edelleenkin siis korostan sitä, että mulla ei ole tässä mitään itse tehtyä projektia avattuna, vaan pelkästään vaan tämä Diaportal tässä projektinäkymässä, ei portaalinäkymässä, vaan projektinäkymässä, ja täältä Devices-valikosta sitten Online Accessin kautta pääsee katsomaan näitä laitteita. Tämä ei nyt hirveästi saa sillä selville näitä asioita. Katsotaan, täällä on tämmöinen, eli diagnostiikassa, niin Properties ei pysty näyttämään tällä hetkellä mitään. Mä melkein arvaankin, mistä siinä on kysymys. Katsotaan, täällä on sitten tämmöisiä toiminteita, functions, että pystyttäisiin määrittelemään IP-osoite. No, siellä on jo IP-osoite. Ei mennä muuttaa tätä. Me käytetään tuota ET200-yksikköä myöskin valmeta-automaatiojärjestelmän kanssa, niin jos me mentäisiin muuttaa tätä IP-osoitetta, niin sitten se valmetajärjestelmästä ei pystyttäisi ottaa yhteyttä tuonne ET200. Tämä sanoo nyt, että olisi Reititin käytössä tämmöinen kuin 172.20.152.1 osoitteessa. Mun mielestä tässä ei kyllä Reititintä välissä ole, että jätetäänpä tuon nyt tästä pois. Meidän olisi mahdollista käyttää siinä Skalan sen Reititintä, joka meillä tuolla kaapissa kyllä on. Mutta nyt tämä kytkentä on tehty niin, että siellä ei Reititintä ole välissä, niin mä otan tuon tuosta pois. Ja katsotaan tuolla Profinet Device Name, mitä täältä näkyy. Ja sille on nyt tämmöinen Pilot-IO-nimi. Ja tätäkään ei kannata muuttaa ihan sen takia vaan, että se tuon valmetjärjestelmän kanssa toimii sitten paremmin tuo laitteisto. Katsotaan sitten, jos mennään vielä tähän Pilot-IOn päälle hiiren kakkospainikkeella. Otetaan Display More Information. No siitä ei tule sen enempää. Diagnostics, Properties, ei. Otapa vielä uudestaan tuplaklikkaus tästä Online and Diagnosticsista. Se ei sieltä nyt hae sen enempää tietoa sitten. No sitten tämä logiikka taas, jos mä otan tuosta auki.
Ja sitten Online and Diagnostics. Niin pitäisi avautua sitten tuon logiikan vastaavat tiedot, eli IP-osoitteen pääsisi sieltä asettaan kohdalleen. Functionsin alta löytyy sitten se, mistä pääsee muun muassa sen IO-osoitteen sitten laittaa. Siellä näyttää olevan nyt juuri se osoite, mikä pitää olla, eli siinä logiikan starassa lukeva osoite. Ja device nameina on tuo PLC-1. Se on ihan ok. Kyllä. Sitten kuitenkin, jos halutaan tarkempia tietoja tästä IO-yksiköstä, niin voidaan kokeilla hiiren kakkospainikkeella, klikataan ja ottaa Display More Information, jolloin tämä Diaportal käyttää sitten IP-protokollaa näiden tietojen kaivamiseen. Ja sitä varten se tarvitsee semmoisen IP-osoitteen tälle tietokoneelle, joka olisi samassa aliverkossa tämän IO-laitteen kanssa. Ja se osaa sen automaattisesti tehdä, tai ainakin pystyy yrittämään sen. Se kysyy nyt, että do you want to add the IP address? Ja siis to execute this function, the PGPC tarkoittaa tätä mun läppäriä, requires an additional IP address in the same subnet as the device. Eli samaan aliverkkoon kuuluvan IP-osoitteen se haluaisi luoda nyt sitten tälle mun tietsikalle. Ja haluatko luoda? Kylläpä haluan. Vaatii sitten varmaan pääkäyttäjäoikeuksia, paitsi että tälle Diaportalille on annettu enemmän lihaksi ja se pystyy niin pääkäyttäjätason juttujakin tekemään näihin verkkoasetuksiin, joten se ei erikseen kysy salasanaa nyt tässä vaiheessa. Ja nyt se kertoo, että tämmöinen osoite kuin 172.20.152.241 niin on lisätty tähän kyseiseen fyysiseen Ethernet-liityntään, eli PCIe GBE Family Controller, eli se on just tämä. Niin nyt tämä tietokone sitten käyttää tuonne logiikkaverkkoon päin niin tämmöistä IP-osoitetta, joka on samassa aliverkossa sitten ja pystyy niin ollen juttelemaan suoraan IP-protokollaa käyttämällä niiden laitteiden kanssa, eli pistetään tuohon OK. Otetaanpa päivitys sitten vielä Update Accessible Devices, eli mä menen nyt tänne tämän verkkoliitynnän alapuolella olevaan Update Accessible Devices ja katsotaan, saanko sitä kautta nyt sitten tarkempia tietoja. Ainakin se haki uudestaan nämä. Sitten mä otan tuon Pilot-ion tuosta auki. Ja nyt se ei näytä sitä Online and Diagnostics tässä, mutta se näyttää sen täällä. Mä otan tuplaklikkauksen tästä. Pitäisi mun mielestä tänne allekin tulla tuo sama, mutta ei jostakin syystä tuu, niin mä otan tästä tuplaklikin tästä Online and Diagnostics-kuvakkeesta. Ja nyt rupeaa tulemaan sitten tarkempaa tietoa tästä IO-laitteesta. Siellä on sen tyyppi, artikkelinumero, eli tämä yksilöi nyt täsmälleen, että minkä tyyppinen laite siellä on kysymyksessä. Minkälainen firmis siellä on käytössä, V3.3.1, näyttäisi olevan tuossa yksikössä. Ja sen on rekissä 0 ja slotissa 0. Ja käy myös katsoa Profinet Interface, mitä siellä näkyy. IO Controller. Ei näitä Profinet-nimeä tuossa vielä. MAC-osoite näkyy, IP-osoite näkyy. Sitten tässä on Ethernet-liitynnät, mitä siellä on käytettävissä. Tämä logiikkaverkko on kytketty, mä oon sieltä kytkenyt sen tähän
ET200 sen Ethernet-portti 1 ja kakkosportissa ei ole mitään. Kyllä. Tämä mitä tällä domaini alla on, no se ei oikeastaan meitä kiinnosta. Functions, täällä on sitten samat, mitkä aikaisemminkin, mutta lisäksi on vielä sitten tämä firmware update, että jos haluttaisiin päivittää tuon ET200 sen firmis, eli laitteisto-ohjelmisto, niin se voitaisiin tehdä täältä kautta sitten. No sitten täältä nähdään nyt nämä IO-yksiköt, mitä sinne on kytketty, eli functions, local modules, niin täältä löytyy nyt sitten, että siellä on digitaalitulokortti, niitä on 2 kappaletta, kaikki on räkissä nolla nämä yksiköt, ja sitten slotissa, eli korttipaikassa 1, 2 ja 3 ja niin edelleen, eli nämä binääritulokortit on paikoissa 1 ja 2, sitten on binäärilähtökortteja paikoissa 3 ja 4, sitten analogituloyksikköjä 4 kappaletta. Ja täällä vasemmassa reunassa näkyy aina sitten tuo tuotekoodi, joka yksilöi siis täsmälleen sen laitteen. Ja sitten näkyy vielä myöskin, mikä firmis siellä on ladattuna kuhunkin IO-kortti. Sitten analogilähtökortteja 2 kappaletta ja joku server module on sitten viimeisenä. Ja näistä korteista niin on ottanut kuvakaappauksen sitten, joka on nähtävissä Moodlessa, niin sieltä voi myöskin katsoa näitä. Joo, eikä edelleenkin, niin tämä kaikki oli tässä online-näkymässä. Toisin sanottuna, mulla ei ole tässä nyt siis mitään projektia auki, eli ei ole mitään ladattavaa tänne, vaan tämä on pelkkää tätä tarkastelua, että mitä tuo rauta tuolla väylän takana on.